Västi puomi on aina rosva. Kilät palaa ja punaamilit. Kyllä, se kiiltää rasvaa. Mies vaan sanoo, että vittu 35 metriä korkea tolppa, se on siinä. Ne on nyt miettiä, että tuleeko siitä 40 metriä vai 50 metriä korkea. Sen kerran kun seisoo, niin emänellä on pääsärkyä, fuck. Häiritse, kun mä kuuntelen Pandoraa. Ei se ruma, se on vaan orgaaninen. Se on vähän niinku semmonen päälle astutun kilpikonnan näköinen kyllä. Täällä on näköjään Z-nolla 4 ja Z-nolla 403 ihan vierekkäin, mutta nehän on kauniisti 4 naglaa siellä nyt. Harppasin just. Mä rupeen tosta vepaaleen, mutta mä voin broadcastaa pari ekkaa. Joo, siis mulla saa maa pois siekestä jo. Ei mulla mitään hätää. Saisko vikaa tääkin vielä? Jimmy käy hakee pari anatema officer moduleilla tänne. Vittuut. No niin, se on nyt hypätty auki. Eli vartin yli. Ampukaa alas. Meneekö Rindr alas? Pikaa sen. Tää vähän hiitata referenssi. Läpi sieltä muu. Kaksi. Se uusikin, check.